No niin, tervepä terve kaikki taas ja jälleen Lecce Story jatkuu. Tällä kertaa ollaan siinä vaiheessa kautta, että on 10 ottelua jäljellä. Ja jos kuulostan vähän erilaiselta, niin se johtuu siitä, että kävin tänään ostamassa uuden mikrofonin. Ehkä päästään vähän parempaan äänenlaatuunkin näissä videoissa, ja se helpottaa tätä omaa tekemistäkin tässä samalla. Mistäs oltiin viimeksi? Viimeksi oltiin joulukuun lopulla, eli itse asiassa ennen kuin mennään mihinkään otteluihin, niin katsotaan siirtoja. Vaikka sanoin, että yhtään siirtoa todennäköisestikään en tee, niin todennäköisesti tarkoittaa sitä, että yleensä niitä tulee. Niin myös tällä kertaa. Ulospäin lähti kans muutama kaveri. Kuten huomaatte, Della Rocca meni Ascoliin 25,5 kiloa. Kaveri oli rotaatiossa ja pahoittelen tätä jälleen. Jälleen nämä profiilit pomppii johtuen just siitä, että kun mulla on tää 125 zoom-inni käytössä, niin se aina kun sivulle menee, niin se pomppaa tolleen ikävästi. Mutta kaveri oli tosiaan rotaatiossa ja hyökkääjälle, niin aika huonot statsit. Hintaa saatiin edes jonkun verran ja palkkoja pienemmäksi sen takia. Seuraava Filippo Peruccini lähti varreeseen 450 kiloa. Ei tuu kerralla suurin osa siirtohinnasta. Helvetti tää ärsyttää. Suurin osa siirtohinnasta tulee 2 vuoden aikana kompensaationa, eli nuoresta maalivahdista kyse. Ei ollut hirveästi kehittymisvaraa, en nähnyt kaverille pelipaikkaa meidän joukkueessa. Mitä turhaa pidän joukkueessa, kun sopimus olisi kauden jälkeen loppunut ja ilmaiseksi olisi mennyt sitten. Päätin ulostaa, saadaan jälleen vähän seuraalle rahaa tässä lamakurimuksessa, kun ollaan. Viimeinen oli Franco Lepore vapailla papereilla ihan vaan sen takia, että palkkapudjettia pienemmäksi. Kaveri 29V, hyökkäävä keskikenttä, näitä hyökkääviä pelaajia meillä muutenkin riittämiin, niin hänet ulos. Sitten sisälle tuli 2 kaveria, oli mahdollisuuksia useampaankin sainaukseen, mutta nämä 2. Ensimmäisenä Alexander Ndoumbou, nuori 23-vuotias gabonilainen, Gabonin maajoukkuessakin 7 ottelua, 1 maali. No hän on myös hyökkäävä keskikenttäpelaaja, pystyy pelaamaan niin hyökkäävän keskikenttäpelaajan roolissa tahansa, mutta myös keskikentän keskustassa. Parhaat roolit toki on siellä niin laitapelaamisessa. Inside forward ja advanced playmaker. Mutta kehityskelpoinen 4 tähteä potentiaali ja nykyinen tähtimäärä vain 2, joten ihan hyvä kaveri, fyysinen, hyvät fyysiset attribuutit, suhteellisen nopea kaveri, hyvä kiihtyvyys ja nopeus. Strength-puolella ehkä pikkasen parannettavaa, mutta niin kuin muuten ihan hyvä. Myös nämä laitapelaajalle tärkeät tekniset attribuutit. Pois lukien tietysti tuo finishing, jos ajattelee, että inside forward olisi. Jos highlightit pistetään sinne, otetaan se inside forward, missä se on. No, missä se on? Ei ole täällä. Onko se midfieldissä? Minkähän takia se on? No ehkä se kuuluu sinne. Mutta jos katsotaan inside forward attack, niin finishing on se heikoin. Decisions on myöskin 9 vain, syöttö, longshotteja. No longshotteja me tuskin tullaan käyttämään, kuten siellä joku kommenteissa oli sanonut, että näköjään tulee melkein kaikki maalit sulla laidalta keskitys ja sieltä jatkopallo pallomaaliin. Niin se vaan kylmä fakta tässä peliversiossa on, että niin kauan kun sä saat pallon sieltä laidalta lähelle kulmalippua ja keskityksen maalille, niin
sanotaan näin, että jos sen 10 kertaa pelissä teet, niin vähintään 2 kertaa menee pallomaaliin. Voisin heittää tämmöisen arvion. Siitä syystä laitapelaajat onkin tosi tärkeitä. Ainakin tässä vaiheessa katsotaan sitä, kun tulee päivityksiä peliin, että miltä se, miten se muuttuu. Mutta jos jollakin muulla on jonkunnäköistä dataa antaa tai niinku mielikuvia, miten on omissa saveissa maalit tulee, mutta itsellä ainakin näyttää siltä, että niin itsellä kuin itseäkin vastaan, niin suurin osa maaleista tulee juuri tuolla tapaa. Toinen kaveri on sitten Arnaud Soke, ranskalainen. Hän myös nuori 23-vuotias keskikenttäpelaaja. Nykyinen potentiaali 2 tähteä ja hänelläkin myös potentiaalia sinne 4 tähteen. Ja jos pistetään tonne reporttia, niin plussaa on enemmän kuin miinusta. Potentiaalinen Serie A keskikenttäpelaaja. Hyvä pelaaja tälle tasolle jo tässä vaiheessa. Ja potentiaalia olla joukkueen noita kantavia voimia, tähtipelaajia. On jo pelannut mulla tässä tammi-helmikuun vaihteessa 7 peliä. Ei mitään ihmeellistä vielä ajetaan kaveri sisään, mutta kun sitä taidoista näkee, niin kehitystä alkaa heti tapahtua. Jos katsotaan treenissä, no tällekin sais vielä tuutorin, en ole laittanut sitä vaan siitä syystä, että kaverin determination on 17 ja millään meidän kavereista näistä kolmesta, ketä täällä on niin kun parhaiten sopivia, niin ei oo yhtä korkeita arvoa kyseiselle attribuutille. Ja sitten voitaisiin mennä niihin otteluihin. Eli tosiaan edellinen peli oli tämä Cosenza tasapeli. Helkkari lisäajalla 3. minuutilla tasoittivat. Siitä sitten pienoinen joulutauko. Meillä se ei kyllä taukoa ollut. Pelattiin 3 harkkamatsia. Siihen sain, no, Skumpini, pieni joukkue, sieltä voitto. Mut sitten 2 jättiläistä, Rooma ja Inter. Pystyttiin molempia vastaan ihan tasapäisesti pelaamaan. Assari hoiti toki nämä ottelut. Mä keskityin sitten jo kattelemaan vähän noita pelaajia. Pelaajia, mitä on scoutit scoutannut, että mitä voitaisiin kuttua vähän trialille ja mille mahdollisesti sopparia tarjotaan. Mutta kuten näkyy taas pelissä 2-0 johossa, siitä yllättäenkin pompsahettiin. Ensin Kervinho kaventi ja sitten viimeisen 4 minuutin aikana oikeastaan hävittiin peli. Eli hyvin lupaava ottelu. En tiedä Rooman tasosta tällä hetkellä. En ole nytten Serie A:ta kattonut tässä tallennuksessa, mutta kun katsoo näitä pelaajia, siellä on Mpivaata, Ashley Colea, De Rossia, Kervinho, Destrokin on ollut kentällä 50, melkein tunnin, De Sanctis, Astori, Florenzi, niin siihen jos vertaa meidän esitystä 3-2 turpaan, niin mä sanoin, että aika hyvä tulos. Kuten myös otettiin 3-2 pataan Interiltä. Tämä ottelu taas Icardi vei Interin johto, ja kuten huomaatte, lisää ajan 3. minuutilla. Hävittiin tämäkin matsi, mutta kun katsotaan tilastoja, niin tasainen peli. Täytyy olla tyytyväinen. Näiden jälkeen tosiaan palattiin sitten taas ruotuun, ja kuten huomaatte, meno on ollut sen mukaista. Jotenkin on vaan tullut semmoinen kuva, että nyt ollaan vähän nihkeämmällä pelipäällä. En tiedä, johtuuko se siitä sitten, että kausi alkaa lähentyä loppuun, 10 matsia enää jäljellä. Pitäisi jaksaa väsymyspainaa ja taistellaan siitä sarjavoitosta kumminkin. Niin toki se näkyy paineena pojilla ja otteissa. Mutta Fokkia kaatui kumminkin 1-0 Filippo Carinin maalilla. 79 minuuttia sitä maalia jouduttiin ottaa, ja kun katsoo, niin olisi voinut tulla jo aiemmin. Vastustajalla 3 laukausta. Jos katsotaan matsistatistiikkaa tarkemmin, ei niillä oikeastaan ollut. No, yksi clear cut chance siellä oli. Siitä kun ne olisi sen pallon reppuun laittanut, niin taas olisi ollut niin kuin kusisukassa. Onneksi näin ei käynyt ja 1-0 voitto meille. Sen jälkeen vierasmatka Itchiä vastaan 2-1.
Jälleen tämmönen ihkeä peli. Voittomaali 80 minuutilla. Ja vastustaja vielä sieltä sitten tuli maalin päähän. Aiheutti sydämen tykytyksiä, mutta jos katsoo taas statistiikkaa pelin sisältä, niin ei niin voi ymmärtää, nyt ollaan vähän tuhlailtu paikkoja. 18 laukausta, vaan 7 kohti maalia. Sanon sen takia vaan 7, koska no te olette nähnyt niitä aikaisempia pelejä, meillä on ollut about sitä puolta, pikkusen yli puolta laukauksista maalia kohti. Pyritään pelaamaan se pallo sieltä laidalta boksiin ja siitä maaliin, niin nyt ei niille paikoille olla viime hetkellä päästy. Ja vaan yksi clear cut chance, että on sitten niitä puolikkaita paikkoja ne loput. Ja tää kertoo aika paljon, miten peliä pelattiin. Meillä 5 kaukolaukausta. Ja sekin selittää osaltaan sen, että ei saatu kuin 2 maalia. Sitten oli se tärkeä peli, mistä viime videon lopulla jo vähän sanoinkin, että harmi, että kun se tossa välissä olisi, muuten olisi voinut live-kommentoinnin tehdä tästä. Pelattiin Katanzaroa vastaan. Ja oikeastaan tämä ottelu olisi pitänyt live-kommentoida, koska nyt kun tästä pelistä sitten taas katsoo, niin se on yhden miehen show. Mikkoli on ollut tällä kaudella huimassa vireessä. Ratkaisi meille peliin 2 rankkaria, vastustajalla 3 laukausta, meillä 10 kohti maalia 20. Ihan käsittämätön dominointi, kun ajatellaan, että vastassa on sarjan kolmosena oleva joukkue. Tai tässä vaiheessa oli kolmosena, vai oliko jopa tässä vaiheessa kakkosena. Niin aika jäätävä suoritus meidän joukkueelta. Kuvastaa vähän joukkuetta, että missä mennään tällä hetkellä. Ja toi ottelu antoi boostia seuraaviinkin otteluihin. Vieraskentällä Melfi kaatu 3-0. Jälleen kerran kotijoukkueella 1 laukas. Meilläkään hirveästi noita paikkoja loppupeleissä sit ollut. Kumminkin Maggio ja Jesus Moscardelli maalintekijöinä meillä siellä ja sitten yksi oma maalikin sinne. Ei mitään hirveätä. 3 clear cut chancea, 3 maalia. Se riittää tämmöisessä pelissä, kun vastassa on sarja häntäpäin joukkueita. Muutenkin kaikki pelasi tosi hyvin siihen nähden, että paikkoja ei hirveästi ollut. Oltiin kärsivällisiä. Sen jälkeen Matera meillä kotona vieraaksi 4-1 taululla. Jälleen kerran, kun katsotaan statistiikkaa, 9 laukasta 26 vaan kohti maalia. No vaan 9 tai 9 laukasta ja niillä sitten 4 maalia. Moscardelli 2 maalia, Macchio taas ja Mikkoli, eli kaikki meidän 3 hyökkääjää, mitä kentällä oli, maalien makuun. Mutta onhan toi nyt ihan järjetön määrä. 14 laukausta ohi maalin. Vastustaja ei lauo edes pelissä niin paljon, niin me lauotaan ohi niin monta kertaa. Se kuvastaa sen, että miten paljon me palloa hallitaan näissä peleissä yleensäkin. Sen jälkeen Aversa Norman... Mikä se oli? Normanna 2-0 vieraissa. David Ivan ja Mattia Macchio maalintekijöinä. Ei mitään hurraa huutoja pelistä, mutta tarvittava tehtiin. 4 laukausta kohti maalia, puolet niistä maaliin ja 2 clear cut chancea molemmilla, eli vastustajallakin oli ne paikat periaatteessa tehdä ne maalit, mutta tällä kertaa näin. Tauduli on ollut meille nyt maalissa, pelannut hyviä otteluita, mutta yhdessä vaiheessa lehdistö vähän väläytteli, että paineet käy sietämättömäksi kaverille. Ja kun tuli muutama huono ottelu. Mutta nyt on pelannut tosi hyvin. Sitten pitkästä aikaa tappio. Salernitana kävi meitä kotiottelusta hakemassa 2-1 voiton. En tiedä mikä oli pelaajilla tässä pelissä. Vinetotti antoi meille hyvän johon pelin alkuun. Mutta sitten kun katsoo statistiikkaa, niin Salernitana ihan oikeasti ansaitsi voiton. Ei meillä ollut hirveästi saumaa. Vaikka niillä nyt ei ollut kuin se 2 clear cuttia ja 2 maalia. Mutta sitten kun katsoo taas sen kylmän faktan, että kun sä lauvot ja lauvot kohti maalia, niin niitä maaleja tulee. Molemmat maalit tuli, no itse asiassa, jos katsotaan miten hitaasti mun kone lataa. Eli Volpen tasoitusmaali
tulee muistaakseni keskitys oikealta laidalta täältä näin, Volpe täällä ja ihan vapaana siellä D'Ambrosion selän takaa tulee ja puskee pallon maaliin, eli taas tulee näitä crosseja. Kolombon voittomaali on taas sitten kopio, mutta se tulee taas toiselta puolelta. Volpe keskittää ja Kolombo on täällä ihan vapaana. Suoraan syötästä maaliin, ei siinä maalivahilla ole mitään jakoa. Noi on vaan niitä palloja mitä tuota puolustuksen pitäisi hoitaa. Merkata se mies tarkemmin, rikos sit vaikka siellä boksissa ja sanot mitään muuta, mutta älä päästä sitä maalia tekemään. Sen jälkeen kumminkin kasatti, niin ja tästä ottelusta sen verran voisi kertoa, että samaan aikaan kun Sarja kakkonen Benevento pelasi tasan, niin tilanne sarja kärjessä tasoittuu. Savoijaa vastaan seuraava ottelu vieressä 2-1. On ollut vähän ihkeämpiä otteluita. Tässäkään ottelussa ei oikeasti maaleilla juhlittu. Meillä kumminkin niin kuin näkyy 21 laukausta. Tämä on niin ihan käsittämätön määrä laukauksia. 7 kohti maalia, 10 ohi. Siinä on 17. Mihinkä sinne loput meni? No, niin tässä ei varmaan näy oikeasti niitä blokattuja. Loput on varmaan blokattuja laukauksia, mitkä tietää. No, kustomaiset, tehdäänpä näin. Voisi meidän ottaa oikeastaan toikin tonne, tuo crosses completed, koska meillä niitä käytetään paljon enemmän. Niin. Blocked shots 4, no siitä se tulee. Ja missäs on crosses completed? 18%, kun tästä huomaa 37 yritystä ja 7 onnistuu. Ei hyvä prosentti. En tiedä, pitäisikö meidän muuttaa vähän tuota, niin kuin noitten crossien tyyliin. Meillä nyt on semmoinen matala kova crossi, jos laittaisi korkeammaksi, mutta niin, en tiedä. Mitenköhän sen näkisi. Tää on toiminut ihan hyvin nyt, että miksi mennä muuttamaan. Voidaan kokeilla ehkä tohon live-kommentointiin Reginaa vastaan. Viimeinen ottelu. Nyt ei trendi pysynyt, koska viimeksi on ollut tappiota ja tasapeliä. Nyt hoidettiin Pakaneessa kotona 3-1. David Ivan ja loukkaantumisen jälkeen paluun tehnyt Mikko oli 2 maalia 6 minuuttia. On se vaan kova jannu. Nytkin 19 laukausta 5 kohti maalia. Vastustajalla vaan se 3. Semmonen tasapainoinen suoritus, mitä muuta tohon voi oikeasti sanoa. Mitä tää tietää sitten sen sarjataulukon kannalta? No, jos katsotaan edellinen peli, missäs täällä on vastustaja? Eli me johdetaan Beneventoon toisena, mutta missä on se Beneventoon? Täällä. Täälläkö se on? Joo, Benevento hävisi Martino Francalle 1-0. 90 plus 5 minuuttia. Maalintekoaika. Mä ajattelin, että eikä ne ole hitto ikinä häviä otteluita. Ei ne ole hävinnyt kuin 4 ottelua nytkään. Ja noistakin hävityistä otteluista niin on Catanzarolle ja meille yhdet. Et ei siihen montaa mahu. Mutta se tietää sen, että me ollaan 5 pistettä karussa, kun pelejä on tosiaan 10 jäljellä. Playoff-paikkahan on ollut varmaan käytännössä varma jo siinä puolen kauden tienoilla. Pisteero on kumminkin 17 pinnaa Salernitaanaan, eli no käytännössähän on mahdollista ottaa kiinni, mutta en mä usko siihen, että melkein kaikki pelit meidän hävitä. Tilastollisesti Mikko oli maalipörssin kärjessä, Moscardelli on myös siellä hyvin 15 maalilla. Average ratingissä Mikko oli of course. Eniten syöttäjä on Insignellä 15, mutta kuten huomataan, D'Ambrosio, meidän oikea laitapakki, 10 syöttöä, on siellä mukana hyvin. Mikko oli eniten ottanut toki Player of the Match-palkintoja. Clean sheettejä meillä ei oikeastaan ole. Benevento maalivahti 14 kertaa, ja kuten huomaa, niin
kahdeksalla pääsisi listalle, meidän maalivahit kumpikaan ei ole niin montaa nollapeliä edes pelannut. Eli me päästetään maaleja johtuen juuri siitä, että me työnnetään sitä puolustusta vähän sinne korkeammalle ja pyritään prässäämään, niin niitä paikkoja toki tulee. Valtteri Lopes jatkaa edelleen, mutta on vähän hiipunut tämä tahti. Nyt ei ole enää 12 keltaista korttia. Voisihan niitä enemmänkin olla, mutta ehkä toi nyt kumminkin riittää. Mutta sitten, voitaisiin tehdä sillä lailla, että minä pausetan ja palaan pikaisesti, kun meillä on ottelu käsillä. Täälläpä ollaan taas. Ja tämmöisellä formaatiolla olisi tarkoitus lähteä, ei mitään yllätyksiä, aika pitkälle sillä, millä ollaan koko kausi menty. Nyt tein sen muutoksen, että meillä oli low crossesit aiemmin. Kokeillaan, saadaanko sitä parannettua niitä syötön laatua tai että se, että miten paljon nyt syöttöjä perille menee, jos muutetaan. Pistetään vaikka whip crosses, eli voimalla ja vähän kierrätettä siihen, että on vaikeampi puolustaa. Joo, lähdetään katsomaan, mitenkä Regina vastaan ollaan suosikki. I like this legislation and believe they should be able to secure a win against Regina today. Volpe on poissa. Eli edellisen kerran kun pelattiin näitä vastaan, niin siellä oli Volpe. Adams Kovacic is a very lengthy run without conceding a goal. Can your team end run today? Sanotaanpa tohon noin, että I'm confident. Ja se riittikin yksi. Joha, mielenkiintoinen formaatio, kolmen takalinja ja sitten on niinku hyökkäysarsenaalia vaikka muille jakaa. Mitähän näille nyt tekis? En minä halua neveria tohon kuin always. Jos yrittäis vaikka noita laitapelaajia vähän horjuttaa. Puolustajat sieltä tuskin nousee mihinkään. Joo. Kokeillaan nuilla. Nuilla mitenkä käy. Katsotaan vielä noita instructioneja tarkemmin. Jos niillä on kolme linja laidalta. Pistetään higher tempo, vähän nostetaan tempoa, joo. Ja siellä kun joku oli sanonut, että tulee niitä keskityksiä laidalta sinne boksiin ja sieltä maaliin, niin tää on varmaan yksi, mikä siihen vaikuttaa kans, että täällä on että walk ball into box ja just että exploit flanks. Ne vaikuttaa omalta osaltaan siihen, että sitä palloa pelataan tosiaan sieltä laidalta sinne boksiin. Ja D'Ambrosio on jo siellä heti ensimmäisessä paikassa. Isontelen näitä taas, kun nämä kentät on tosiaan erikokoisia näissä 2D-klassiksissa. Siellä pallo, saako D'Ambrosio nytten siihen keskitys? Kyllä, mutta sieltä ei saada palloa maaliin. Hyvä hallinnan pätkä tähän heti alkuun. Nyt ei vasta pallo sinne keskitykselle rullo. Ja Maggio, hyvä yritys, näytti paitsiolta, mutta ei sitä ollut ja sivuverkkoon laukaus. Hienosti Karini ei lähtenyt puskee palloa, vaan otti ihan haltuun ja pelasi taaksepäin. Rullo Maggiolle. Jännä, että Maggio pelaa tuon laidalla enempi. Ja nyt Ambrosiolla on taas paikka. Ja Mikkolille kova. Ja siinä tulee varmaan yksi niin kuin tyypillisen virhe, mitä näissä on edelleenkin. Katsotaanpa 3D:nä, niin mun mielestä siihen D'Ambrosion keskitykseen ei olisi maalivahin tarvinnut koskeessa, sivuverkkoon osunut. Katsotaanpa tästä, kun lähtee. No jaa, en tiedä, olisiko. Kovaseksi hyppäsi siihen ja pallo eteen ja siellä oli vanha herra paikalla ja pallo reppuun 1-0 meille. Ei ole ainakaan hirveän hyvin vielä noi whipped crossesit toiminut kuin Violalla paikka, mutta onneksi laukoo yli. Tauduli siinäkin oli hyvin mukana.
Miten musta näyttää, että noilla vastustajilla on pelaajia tossa ihan törkeen paljon? Pitäis saada enempi just tonne linjan taakse sitä palloa pelattua pitkänä. Sen takia meillä on se more direct passing. Ja nyt on Mikkolilla, olisi ollut paikka. Ja jälleen laidalla D'Ambrosio, pääseekö palloon? Pääsee, matchi jo keskellä ja se on 2-0 vai oliko paitsi jo nyt? Kyllä, nyt se näyttikin siltä. Katsotaan vielä varmistus. Varmistus, tässä näkee jo miten paljon se on siellä edellä. Aika selkeästi. Matsi on ostanut pudottaa vaan vähän taaksepäin, se olisi siihen palloon ollut ensimmäisenä kumminkin, koska se puolustaja oli siellä hänen selkänsä takana. Mutta, just tällä lailla pitäisi pelata enemmän sinne just selustaan sitä palloa. Nyt on Mikkolilla olisi ollut paikkaa eteenpäin, mutta jää hautoa palloa. Sitten se viedäänkin jo jalasta, Tonkaraa. Nyt on toppari siellä väärässä paikkaa vielä, ja nyt on paikka. Kyllä selvittiin maalista, selvitäänkö ihan loppuun asti. Sieltä lähti seuraamaan toppari sitä Tonkaraata sinne laidalle ja keskelle jäi niin paljon tilaa, että siitä olisi pitänyt Regina tehdä maali, mutta onneksi selvittiin. Nyt oli paikka meillä taas pallo flipperinä sillä maalilla, mutta eipä siitä mitään. Kulma potku, pallo Mikkolille, Maggio, Mikkoli ja uusi kulma. Ei maalipotkuksi näköjään käänty. Maalipotkuksi kääntyi ja tää nyt näyttää tämmöseltä flipperiltä tossa. Paitsi mitä tapahtuu nyt, ei päässyt Maggio sieltä läpi. En oikein tiedä, minkälaisia muutoksia tästä tehdään nyt, kun näillä on niin vahvasti toi hyökkäys. Hyökkäysarsenaali. Vasta on kumminkin vaan 11. No nyt on parikymmentä minuuttia pelattu, mutta me ei oikein itse päästä omaa hyökkäyspeli. Päästäänkö nyt tämän paremmin? Päästään Macho, pääsee laidalle, keskitän nyt oikeesti. Siellä olisi ollut niin vapaana toi Mikkoli, että siellä olisi ollut 2-0. Niin sitä olin sanomassa, että me ei oikein päästä tuota omaa vahvuutta käyttää, koska vastustajalla on niin paljon miehiä siinä tässä keskikentän meidän alueen puolella, mistä normaalisti meillä lähtee se pelin rakentelu. Niin siellä, niin kuin nytkin näkyy, vastustaja hyökkää viidellä kaverilla sinne, niin meidän on vaikea rakentaa, mutta nyt saa Maggio taas pallon laidalle. Nyt se keskitys tulee, olisi pitänyt naulata. Kovaksiksi torjuu sen, mutta Mikkolin huono pusku oli siinä tilanteessa. Mutta ei ole Regina hirveästi saanut, mutta ei ole kyllä hirveästi mekään mitään tehty. Päästäänkö nyt D'Ambrosion laidalta Ivanille pallo, pelaa keskelle. Nyt pitäisi saada pallo laitaan, mutta Ivan päättää laukoa siitä keskeltä. Ja suoraan maalivahin syliin, joka avaa pitkällä ja se olikin siinä. Joo, nyt oli hyvä puhkaiseva syöttö sieltä. Tulisiko nyt se... Tai Maggio voisi vähän keskitellä niitä palloja. On vähän liian itsepäinen kaveri. Mites nyt? Nyt on Karinilla paikka. Asettelee ja laukoo 3 metriä takatolpasta ohi. Se oli kyllä taitosuoritus. Ja tää on yksi tyypillisimpiä juttuja, niinku tossa Violan vapaapotkusta näkyy. Näkyy, että niitä harvoin saa kohti maalia. Mutta nyt saadaan nauttia hienosta Filippe Gomezin maalista. Aika maaginen laukaus. Katsotaan 3D:nä, mä hyrppään kahvia tähän väliin ja nautitaan. Oli taidokas laukaus, ei siinä maalivahille jätetty mitään saumaa. Saatiin vähän helpotusta tilanteeseen 2-0 taukojohto, mutta en mä edelleenkään tiedä. En tiedä. Riskillä sanotaan, mä arvasin, että siellä muut maalintekijät ei tykkää tästä yleensäkään. En usko, että tää on vielä ohi, vastustaja kun yhden maalin siihen saa. Niin tilanne voi olla ihan toisenlainen. Mä voisin heittää counterille, mutta ei muuteta. Muuteta muuten oikeastaan mitään.
Vaihdetaan counterille vaan toi mentality. Katsotaan auttaako se, saadaanko me sitten kun saadaan pallo, niin käännettyy vähän nopeammin. Mut nyt on paikka, nyt on paikka. Onneksi oli kaksi puolustajaa siinä hienosti peittämässä Tauduli edessä. Karini purkaa nyt siitä komeessa, olisi voinut kyllä lähteä. Lähti hakemaan vailla laidanvaihtoa siinä vastustaja sitten välissä. Ja hehtaaripyssillä pari metriä ohi maalin. Nyt ei tällä puolella kyllä hirveästi ole mitään tapahtunut. Viola on pitänyt sitä palloa juurikin sen takia, kun muutin vastahyökkäyksille. Nyt pallo pomppii siellä maalilla. Meidän tilanteet on jäänyt oikeastaan pois ja se on vaan ajan kysymys, kun näin kovaa pyöritetään, että koska se pallo siellä repussa on, mutta ei ole vielä. Onneksi laukaus ohi, mutta jälleen uusi tilanne. Tonkaran ja yli menee. Nyt tää on ihan yhtä maalia. Pitäisikö vaihdetaan, otetaan control. Ehkä sillä saadaan vähän lievitystä tähän, pystyttäisiin pitämään palloon. Te pystytään tässä palloa pitämään. Tuleeko nyt? Ei tule onneksi mitään. Martinelli, Viola, Insigne, Armellino, mikä olikaan oli niin vaikea nimi, että en sano. Tunti pelattu. Pitkästä aikaa ensimmäinen meidän highlightti. Olipa aika köyhä oloinen. Saadaanko pallo katkaistua siinä? Kyllä. Pienessä tilassa Ivanille nyt on paikka lauko. Ei oikeastaan mitään saa siitä irti. Tehdään vaihto. Otetaan Macchio pois. Tuodaan Moscardelli sinne. Kokemusta kentälle. On ehkä vähän hitaampi pelaaja kumminkin. Mutta silti nyt on paikka komisella syöttää siihen. Ei oikein saanut. Ollut siinä hereillä meidän pelaajat. Mikkoli. Olipa aika tuhnu, mutta me taisi mennä puolustajasta. Saatiin kulmapotku. Kulmapotku meille. Olisiko taas vaihdon paikka? Mikkoli on huonossa. Otetaan pallon sinne. Nuori lupaava kaveri, joka on kehittynyt todella hyvin. Voisin näyttää tuossa ottelun jälkeen vähän statistiikkaa. Kun Moscardelli laukoo sivuverkkoon siinä. Näyttää siltä, että meidän 2-0 johto pitää. Se okei. Okay. Nyt on Ambrosiolla paikka siellä, mutta vähän heikonlaisesti käyttää tilanteen hyväksi, saa pallon uudelleen. Nyt on taas sen laidalla, nyt keskitys Ivanille takakulmalle ja Ivan puskee 3-0. Kyllä, voitto tulee sieltä ja kuten huomaatte, sarjataulukossa pisteero on 8 pistettä tällä hetkellä. Eli Benevento ei ole lisä, ne ei ole pelannut vielä näköjään ottelua, eli niillä on ottelu game in hand niin sanotusti. Otetaan sieltä rulla pois, on 6-4 condition sinne tuoretta miestä tilalle ja mitä tulee tästä Insigne laukoo, Taudul hyvin mukana laukauksessa. Hyvin laukauksessa mukana ja näyttää siltä, että johto pitää D'Ambrosio. D'Ambrosio katkaisee siellä. Hänen suhteensa semmonen huolenaihe on, että kaverilla ei sopimusta meidän kanssa ensi kaudeksi ole. Se olisi kyllä ihan kiva saada, hän ei suostu juttelemaan, koska kauden alla, siinä oli kulmasta hyvä Karinin paikka. Kauden alla hänet siirtolistasin ja otin sitten tuossa, kun rupesi pelit sujumaan, niin kuten huomaatte, Player of the Match, otin hänet siirtolistalta tosiaan pois ja pyrkinyt saamaan, että sille saisi uuden sopimuksen, mutta ei ole halukas. Onneksi on niin kuin vielä, että ei ole kukaan tarjonnut sopimusta kaverille. Kaverille ehkä se sitten loppukaudesta saadaan, kun se nousu sieltä varmistuu. Nousu sieltä varmistuu, niin saadaan se sopimuskin allekirjoitettua. On ollut tosi hyvä, kuten ne syöttötilastot sieltä näkyy. 10 syöttöä oli ennen tätä peliä. Ja varmaan tässäkin pelissä olisiko yksi tullut ainakin sinne tilille lisää.
fanit tykkää Regina voitosta. Ja kun katsotaan sarjataulukkoa tosiaan, niin sen 8 pistettä Beneventoon, eli käytännössä se on 5 pistettä, jos ja kun he voittaa sen rästipelinsä, mikä on. En tiedä ketä vastaan pelaavat, mutta uskoisin, ei ne kovin monta ottelua ole hävinnyt. Lupasin näyttää sen meidän Paldonin, sen nuoren lupaavan hyökkääjän. Tosi hyvin on, no nyt, kun tuutarointi vaihtui, katsotaan tuolta. Tuutarointi lähti pois, siihen mennessä oli statsit nousussa. Uskoisin, että jos katsotaan reporttia, niin siellä on se mahdollinen 4 tähteä potentiaali ja 1,5 vasta tällä hetkellä. Eli hyvin lupaavasta kaverista on, niin kuin täälläkin lukee, että potentiaalinen Serie B johtava hyökkääjä. Eli hyvä kaveri, 18-vuotias vaan, hänestä on hyvä pitää kiinni. Kiinni ja tällä kaudella muutama matsi ja 1 maalikin siellä jo kaverilla tilastoissa. Kuten huomaa, te pelejä ei oikeasti ole hirveästi jäljellä. Se mitä voitaisiin tehdä seuraavaksi on se, että mä jaan nää. Harmi kun toi Benevento-matsi on tuolla. Tekis mieli tehdä 2 jaksoa vielä, tai tohon noin Juve-stappi ja live-kommentointi ja sitten loppukauteen 1 live-kommentointi. Tässä on kumminkin vielä melkein 2 kuukautta. Tehdään kuulkaas niin, mä pelaan tänne Benevento-otteluun. Jos mestaruus ratkee ennen sitä, niin live kommentoidaan sitten joku matsi siitä, mutta jos tää voisi olla se, missä se mestaruus voi ratketa. Niin palataan tässä ottelussa Astialle, tai sitten toinen mahdollisuus on, jos Coppa Italian finaaliin päästään Catanzaroa vastaan, niin se on varmaan täällä kauden lopussa, niin se voidaan sitten ottaa kans siihen mukaan. Mutta todennäköisyys on, että mestaruus ratkee Benevento-ottelussa vasta täällä kauden kolmanneksi viimeisessä matsissa. Eli minä kiitän ja kumarran ja lopettelen tähän. Me nähdään ensi kerralla. Se on moro.